Nyt sä opit helpoimman ja parhaan korttitempun. Käsket katsoja valitsemaan minkä tahansa kortin. Se voi oikeasti olla mikä tahansa. Tällä kertaa me valittiin toi. Me laitetaan se takaisin pakkaan. Mun tarvii vaan tehdä pieni heilautus. Ja yksi kortti kääntyy ympäri. Hertta Vitonen. Tässä vaiheessa sun katsoja sanoo, että hei, Hertta Vitonen ei ollut mun kortti. Mutta mä sanoinkin vaan, että yksi kortti kääntyy ympäri. Me lasketaan tuosta päältä 1, 2, 3, 4, 5 kortti. Ja sun kortti taisi olla Risti Kutonen. Ja tähän loppuun tulee vielä uskomaton juttu, koska nämä kaikki 4 korttia tässä on 4 S. Ja nyt mä opetan ton. Tää on erittäin yksinkertainen. Me tarvitaan vaan vitonen, voi olla mikä tahansa vitonen, ja 4 S. Me laitetaan vitonen pakan pohjalle, kuvapuoli ylöspäin. Ja 4 S siihen kuvapuoli alaspäin. Eli pakan pohjalta näyttää tältä. Nyt kun joku valitsee kortin, tätä ei saa tietenkään näyttää, että siellä on valmiiksi toi. Joku valitsee kortin, tällä kertaa se on Hertta 6. Ja meidän idea on laittaa tämä Hertta 6 näitten alle. Eli nostetaan tästä päältä pakka. Esimerkiksi Hertta 6 menee tohon. Nyt kun me laitetaan nämä päälle, niin siihen menee noin 4 S ja vitonen. Ja nyt tää toimii ihan automaattisesti. Napsautus tai mitä tahansa haluat tehdä. Ja nyt yksi kortti kääntyy ympäri. Ja tää oli jo valmiiksi kääntyneenä tämä Hertta Vitonen. Nyt kun me siitä lasketaan 5 korttia, 4 ensimmäistä on S ja tää viimeinen on aina katsojan kortti. Tallenna tää video, niin sä et koskaan unohda tätä uskomatonta temppua ja tykkää seuraa, jos haluat lisää.